tekee mieli. Pillua tekee mieli. Ai. Ihan hyvin menee. Juuri noin. Pillua tekee mieli. Pillua tekee... Ui. Perkele mitään herkkuperseitä tuolla saatana pomppii. Oi, kun sais vähän konia saatana hyöstä. Hienosti menee. Vitu hyvin. Pistetään pillusta vetoa, että meikäkin osaa hypätä. Kattokaa, kiimainen sammakko. Oi, ihana kyrpä tuolla sammakolla. Tule tänne näin. Palkitsen sen. Vittu, se on hyvin. Sillä ei pallit heiluu tuolla perspuolella jo. Tästä kun nyt saat sitten pillua, kun hypit kunnolla näin justiinsa. Joo, hyvinhän se nyt menee vielä säätänä. Ei vähän, sulla on tuolla kyllä vähän huonon näköistä. Mutta saa kohta pillua. Huonon näköistä, mutta et saa pillua, No niin. Saatana ääliö. Vittujen kävä. Ohi meni. Oi saatana, siinä meni pillut sivuutie. Oi saatana. Oi perkele. Ei kai tässä runkkaamaan saa taas johtaa. Oi vittu, pallipesulle saatana. Himenen Joella on vanha piika, mennään pesemään. Tussumme. Ei kai vaan. Eikä minä joudu taas pillunpesuun. No, voin minä pestä persereikäni. Näin minä takapäin antaisin. Onpas ihanan näköinen tukki. Sen kun saisi tunkea johonkin omaan kosteaan. Lälläti. Oi saatana, oi vittu. Oho, menipä pillukarvat sekaisin. Vähän pilluhuuria. Oi. Oi saatana. Pistä ja oi saatana. Oi. Katsokaa tätä tukkia, miten ihana se Nyt on. minäkin tulen sinne. Mikäs täällä tapahtuu, saatana? Oi saatana, apua. Apua, saatana. Oi vittu. Jääkää te huorot tänne, minä oin rannalle. Perkeleen tyrkyt, aina niitä saa saatana olla pelastamassa. Jos ei nyt pillua ero, niin onhan se saatana jo. Onpas puhtaan pimperi. Niin, herkkuperseet tulukaas rantaan siellä. Oi, kiima tuli sittenkin päälle. Oi perkele. Näin yllättävässä tilanteessa. Eikä siinä jo pillu herus, saatana. Tule nyt eka käymään täällä, kun luvattiin sinulle tästä pelastamisesta pillua. Tule. Hei. Saat sinä minultakin vähän pyllyn reikä, mutta pillua et saa.